Tämä kilpailukausi sulla jatkuu, sulla on vielä parit kovat kilpailut edessä, niin mitenkäs se olkapää? No kyllä se, eilen sitä, tai oikeastaan lauantaina muokattiin se kuntoon. Siinä oli ramppi päässyt hauislihakseen tulemaan ja vähän ojentajia, niin sitä myllytettiin lauantaina ja se saatiin sitten pertymään. Ja sunnuntaina olisi tullut turhan nopeasti se kisa, että olisi ollut käsi vähän velttä, mutta hyvässä kunnossa se on. Sitten minkälaisen tavoitteen? Siellä on aika isoja summia jaossa tuolla. Onhan siellä vaikka kuinka hurjaa ja liekkä, mutta parempi kuin niitä ei mieti, vaan lähtee niin heittämään ja voitosta taistelemaan. Ja pyritään siihen, että suohaan se villikortti siltä Zürihistä niin suomalaisille. Se on meidän tavoite. Joo. Ja mitenkä sitten on vielä maaottelu? Kiinnostaa, onko siinä motiivia? No kyllä aina ollut ja se on nyt varsin hieno, kun se on tuolla stadionilla, niin sillä kun saataisiin paljon yleisöä paikalle ja saman verran tiellä suhteessa, jos mietitään miten pieni paikka tämä kuitenkin Pielavesi on ja kuinka paljon tällä porukkaa oli tiellä, kaikki ei mahtunut tänne enää, niin toivotaan, että pyhänäkin tullaan sitten ja lauantainakin, niin stadioni täyteen, niin suohan ruotsalaiset huuettua nurin.